Päivää. Ollaan tässä Konesillan takapihalla moottoritien vieressä. Ja päivän mittaan laitettiin tuossa muuten ihan normaali kauhanpyörittäjäasennus ja telaohjausasennus. Mutta sen lisäksi siinä on kauko-ohjain. Tommi tuossa vieressä ajaa, pytissä ei ole ketään. Laitettiin esiohjausventtiili tonne. Tuossa kauhea venttiilipatteristo, joka tosiaan ohjaa noita kaikkia kaivinkoneen liikkeitä. Nostosylinteri, kaivuusylinteri, kauhasylinteri, tyvitaitto, koko ylävaunun pyöritys, sitten molempien telojen ajot ja tuo puskulevy. Ja siinä on venttiili, joka niitä kaikkia ohjaa. Ja sitten kauhanpyörittäjän ohjausjärjestelmä on siinä tietenkin samassa. Vasaralinja, toinen lisähydrauliikkalinja. Kaikki tiltiventtiilit eli kallistus, pyöritys, pihdit, läpimenevä extra ja kauhanlukko. Ja ne on kaikki tuossa ja Scanrecon kauko-ohjain. Periaatteessa mikä tahansa radio saadaan toimimaan. Jos vastaanotin on semmonen, että siitä väylä löytyy, niin se saadaan tehtyä. Tämäkin on tehty sillä tavalla, että siellä on Scanrecon vastaanotin meillä tuolla koneessa. Ja käniväylästä suoraan nappataan sitten viestit, että millä liikkeellä halutaan ohjata. Ja kuten normaalisti, niin näytöstähän niitä kaikkia pystyy säätämään. Eikö se ole ihan kiva leikkikalu? No. Tämmönen isojen poikien RC. Oo. No niin, toivon mukaan nyt ei tuule yhtä paljon. Ajan vaan! Kuten näkyy, kone liikkuu. Mulla ei kädet koske kahvoihin millään lailla. Oi, kauhistus. Tommi ajelee tällä. Siis hydrauliikka nyt on tietenkin asennettu sillä tavalla, että minähän tästä nyt voittaisin. Jos minä kahvoihin tai teloihin kosken, niin minä voitan ton radio-ohjauksen. Ja totta kai mä saan sen aina kytkettyä pois päältä. Lisäksi tossa on hätätoimintona koneen sammutus, joka ainakin minun mielestä on hyvinkin oleellinen. Se on tuolta jalalta löytyy Kupotasta tuon pieni kytki, josta saadaan kone sammutettua, niin Tommikin pystyy sammuttamaan moottorin minä hetkenä hyvänsä, vaan kaikki seis, niin se on turvallinen olotila. Meillä on vanhastaan Enconin Mikki 2 kahvat. Jos nämä on 3-rullaset kahvat, tossa on normaalisti pyöritys ja kallistus näillä eturullilla. Takaa löytyy 2 rullaa, josta ylemmissä on pihdit ja extra. Pihdit on muuten vähän auki tuolla pyörittäjässä. Saankohan mä sen täältä kiinni? Joo, nyt ne on kiinni. Niin, ylemmistä takarullista löytyy nuo pyörittäjän pihdit ja extra. Alemmista takarullista on tuo telaohjaus. Ja nimenomaan sillä tavalla, että toisesta rullasta yhdellä rullalla kääntämällä niin se ajaa suoraan. Ja toista rullaa käyttämällä kääntyy. Ja jos vain tätä käännönrullaa käännetään, nimenomaan käännönrullaa, niin telat pyörii eri suuntiin. Ja sitten jos ollaan ajamassa suoraan eteenpäin täyttä vauhtia, ja sitten otan käännönrullan mukaan, niin toinen tela on paikallaan ja toinen pyörii. Mitä? Nosto voisit vähän hiljaa. Nosto on liian nopea. Eli meillä on täällä näytössä on kauhanpyörittäjän jutut ja laidoissa näkyy kaikki nämä huomin liikkeet. Ja Tommi toivoo nyt, että nostoa laitetaan kumpi suuntaan, ylöspäin vai alaspäin? Ylöspäin hitaammaksi. Joo. Elikkä se näytti olevan punainen suunta ja mä maksimia pikkusen pienennä. No miltäs nyt tuntuu? Ja sitten pistä vähän minimivirtaa, kato se. Nostolle. Niin, kato se on vähän liian äkkiä lähtö liikkeelle. Noin. Oikeastaan maksimia voidaan varmaan vieläkin pienentää. Joo. Mites nyt? Nyt on paljon parempi. Joo. Noin, näinhän näitä voidaan säätää ja sitten lopuksi tallennetaan.
Laitetaan vähän kirkkautta lisää, sen verran kirkas päivä, niin näkyy paremmin. Sivukääntö on liian nopea, tarpeettoman nopea. Puomin kääntö. Joo. Otetaan siinä molempiin suuntiin pikkusen pois. Kokeiles nyt. Joo, nyt on jo paremmin. Hyvä. Otettiin käännöstä maksiminopeutta pikkusen pois. Nuo kuorma-ajan säädöthän ei nyt tietenkään vaikuta millään tavalla siihen, miten minä kahvoilla ohjaan, koska tää on tämmönen perinteinen kaivinkone, nämä hydraulisesti esoitetut nämä kahvat, puomiliikkeet tässä. Me ei edes pystytä ohjausjärjestelmään niihin mitenkään vaikuttamaan. Vain kun me ohjausjärjestelmää käytetään, niin se vaikuttaa vain tuohon kauko-ohjaimeen. Ja jos minä tästä kahvasta otan nyt kiinni ja lähden vänkäämään vastaan, niin minä tulen aina voittamaan. Se on aika tärkeä ominaisuus. Hankala on nyt hahmotella näitä Se on tosi hankala. Kauan pyörittäjän liikkeet ei onnistunut ollenkaan siitä, kun yrittää jotakin tehdä. Vaatii kyllä opettelua, mutta kyllä siitä tarkan saa niistä liikkeistä ihan. Ei ole tottunut, niin se on vaikeaa ja tietenkin vaikea hahmottaa, kun riippuu miten päin sitä itse nököttää tuossa, niin joutuu ajattelemaan ihan eri tavalla kuin tätä hytistä käsin. Kyllä. Kyllä ne se niinku tarkat ne on, mutta se vaan, että ei yhtään järkissä ole, minnekä päissä piti kääntää. Kaivoliikkeet alkaisi olla ehkä aika kiva, että nyt äkkiseltä. Juu. Se pystyy saipeen vetämään. Kyllä. Kokeilepa huviksesi sitä koneen sammuttamista. Painonappi siitä. Ja kone sammu. Joku myynti. Ei kun myynti. Tämmöstä tällä kertaa. Pistäkää kanavaa tilaukseen ja pitäkäähän toisistanne huolta. Mä haluan tämmöiseen omaan koneeseen.